Kyllä teistäkin aika moni tykkää juosta ja lumet on vihdoinkin sulanut myös täällä pohjoisemmassa Suomea ja asfaltti on aika kova alusta, niin meinaa nuo penikat ja sääreetuosat monella sanovat, että kiristää kiinni, niin muistahan se kehohuolto sitten myös niille, eli voi rullalla käyttää hyvin. Sitten jos rulla on hankala, löytyy myös tällaisia pieniä palloja, jolla saa hyvin sinne penikoihin sääreetuosiin. Painat tuolta sen verran, että se tuntuu, mutta ei saisi taas käydä sitä kuuluisaa kipua. Ja hyvin varovasti, totta kai taas otetaan molemmat jalat tehdään. Ja sitten on vielä yksi sellainen juttu, mikä meinaa meille kaikille välillä unohtua, että se maltti on valttia. Eli jos et ole talvella juossut 10 kilometriä, niin älä juokse nyt 10 kilometriä päivässä, vaan aloita taas pikkuhiljaa se, se treenimäärä kasvattaminen. Ja siis sama juttu toki pohkeille, eli taas muistaa rullata sekä etupuolelta että takapuolelta. Jos se on hankalaa, sä et ole koskaan oikein rullannut, niin täältä vaan nouset sen verran käsien varaa ja painat jalkaa tätä rullaa vasten sillä tavalla, kun se vielä hyvältä tuntuu. Ei kipua, eli taas maltilla mennään. Ja mieluusti rullattaisiin niin, että rullattaisiin tuota alhaalta ylöspäin, eli ikään kuin sydäntä kohti vähän painetaan. Ja toiseen suuntaan kevyesti taas sydäntä kohti painetaan.